kakkososa siitä mun skincare-rutiinista, koska kun mä käytin nää ja sen naamamaskin. Niiden jälkeen mä otan tällaisen deodoranttijutun, mutta siinä oikeesti on niinku sellaista tosi piikkiä rasvaa ja vettä. Mä en tiedä miten mä sain sekoitettua tän niin, kun mun pesti sai sekoitettua tän näin hyvin. Mutta se on ihan hyvä. Vähän sattuu, kun sitä... Sitten tällainen rasva. Tää on kun näppyrasva. Sitä on pakko laittaa näppien päälle aina. Näitä saa mun mielestä jostain apteekista tai mikä se olikaan. Mainio. Niin normaalista ainakin saa näitä. Siis silloin kun kello on 7, mä soitan mun BFFille. No mä tarviin enemmän tätä rasvaa, mä vaan laitan sitä näppien päälle, mä laitan sitä tunne, Ja sitten tää on uusi, miksi ei, oh my god. Näittekö te miten iso pala rasvaa tuli? Näyttikö olette häkkiä, ne on mun 3 alaa mun häkki. Niistä mun skincare-rutiini ei aina pysy samaa, koska se riippuu mun ihoon. Mutta tänään mä teen lyhyen version mun virallisesta. Muistako katsoa? Osa 1. Näin, nyt mä alan tehdä oikeita aamuhommia. Heippa!